Ruokailuun me nähtiinkin. Ja terkkari on tuolla toisella puolella käytävää. Koulupsykologi kannattaa sit kiertää kaukaa, että haluat kuulla se perhekriiseistä. Eikö sen pitäisi mennä toisinpäin? Kai se kuvittelee, ettei mitään ongelmia. No ei varmaan ole sun parhaita kavereita. Nappaa. Lätkätket on ihan oma rakonsa. Hirveästi nappaa. En ihmettele. Toikin vaikuttaa ihan neandertalilaiselta. Janne vai? Se on ihan Janne. Silti kaikki kollegat vähän lääpäläisiä. Mä en tajuu. Pöllinyt sun aivot. Oot sähän varma, että säkin on luolamies? Ihan kuin joku olisi pöllinyt sun aivot.